Naganon olympialaiset. Kaksikosta Henri Bitok ei enää hiihdä, vaan keskittyy teen ja maissin viljelyyn Keniassa. Philip Boyt sen sijaan tähtää Salt Lake Cityin. Naganossa Philip jätettiin viimeiseksi, mutta nyt hän uskoo vakaasti parempaan tulokseen. It was really typical. That's something so new, something so much different, you know. It was really, I can say it was also funny, because when we were trying to put on, we were laughing all the time because it's something we are, as if we are crazy. We are trying to do something which cannot happen. Vuodet ovat kuluneet ja Philip Boyt valmistautuu nyt toisiin olympialaisiinsa Vuokatin urheiluopistolla. Aamutoimien jälkeen ohjelmassa on muun muassa sauvakävelyä, hiihtoharjoittelua ja punttitreeniä. Remember, we also have today the little class at the elementary school. So we go to this school and you have to talk about the Kenya. Very scary stories about Kenya, the lions, elephants. Do you think children will be free to talk to me? You know, sometimes they are shy. Well, I come with you and I say that he's okay, he's not dangerous. Philip on aika mukava valmennettava, että hän on erittäin motivoitunut ja sitten aina iloinen luonne, että kyllä hän on mukava valmentaja. Sanotaanko valmentajalle semmoista vaihtelua suomalaisten jälkeen? I want to see how far it will take me and how far will I do. So I like it and that's why I can spend all my time here training and leave my family alone there. So you can see it is something which must be special. Philip on hiihtänyt koko uransa ajan suuren huomion keskipisteessä. Juoksijoina Philip ja Henri Bitok olivat huippujuoksijoista tunnetussa Keniassa vain keskitasoa. Suksille miehet nousivat urheiluvälinejätti Niken aloitteesta. Kun Nike halusi näkyvyyttä talviurheilussa ja ehdotti yhteistyötä, ei takuu varmaa julkisuutta ja taloudellista tukea ollut vaikea hyväksyä. We say we can try it because it was not something we had been doing or we didn't know what was it even when I was told I didn't know. I was thinking of those ski jumping or slalom, you know, I was thinking I've been watching in television. Good morning. Thank you very much. Terve. Tell us something about your family. I have a wife. Joulukuussa 30 vuotta täyttävä Philip asuu perheineen Eldoret-nimisessä kaupungissa. Heillä on pieni maatila, 5 lehmää ja pikkupussifirma. Perheen esikoinen on nimeltään Dääli, kuuluisan norjalaishiihtäjän mukaan. Kuopuksellekin oli nimi jo valmiiksi mietitty. I wanted to give Millulan, but it was a girl, so. No, we don't have to make any big changes to your technique. Yeah. Because when we just improve the specific strength, yeah, it comes naturally. Yeah, it comes, yeah. Yes. Philip harjoittelee nyt tosissaan petratakseen aiempia arvokisasijoituksiaan. Sekä olympia- että MM-kisoissa hän jäi viimeiseksi. Salt Lake Cityn 10 kilometrin perinteisessä kisassa tavoite on selvä. I need to beat some people. I'm capable of doing that and I should see some people in my back. I don't need to be the last one. Tämä se on se. Se suurin haaste sitten, että saa sen ton voiman. Se menee hyvin tälleen, kun on tasaista ja tälleen, mutta sitten tuossa huomaa, että kun sitten rupeaa tulemaan talvella kovempia ylämäkiä, niin se ottaa sitten voiman päälle kovasti. Yksi ongelma Philipin harjoittelussa on ollut rahoituksen puute. Kansainvälinen olympiakomitea maksaa nyt kulut olympialaisiin asti. Parina edellisvuonna tukea ei tullut mistään. Very hard, yeah. Which was hard?
for the shoulders? Yeah, shoulders. I feel pain. Yeah. How can you practice your ski in Kenya? I only train maybe with pole walking. But they are thinking I'm crazy, you know, because they haven't seen such a thing. And sometimes I was told not to do it in the roads because I was doing in the road. And one time I was about to cause accidents. When I was doing it, people was, you know, instead of driving, they start looking at me and, you know, driving. So one man was about to go outside the road, and I was told by police not to go to the road. I think this looks pretty good. Päivän urakka on ohi ja Salt Lake City on taas yhden harjoituspäivän lähempänä. Oh, I can ski like that. Yes, so I think it's very good. Yeah, I couldn't ski like that. Yes. Ennen seuraavaa harjoituskertaa Filip rentoutuu illalla lempiharrastuksensa parissa. What's your favorite TV program? My favorite TV program is The Bold and the Beautiful. We call it Kaunit ja Rohkeat. Philip Boyd siis hiihtää urheiluvälinevalmistaja Niken aloitteesta. Sponsoroinnin tavoitteena ei ollut ensisijaisesti tehdä kenialaisista tähtiä, vaan kiillottaa Niken kilpeä. Nike itse halusi tähdeksi. Näin asia näkee ainakin Naomi Klein. Kanadalaiskirjailija on tullut tunnetuksi ylikansallisia brändejä.